Tänään saarnaan filippiläiskirjettä vaimolle 3. luvun alusta. Ja ennen sitä haluaisin kuitenkin ihan vähän aiheen vierestä niin vihjata, että jos sulla ei ole kotonas ketään, joka sulle saarnaisi raamattua, taikka jos olet uusi kristitty tai et ole löytänyt kunnollista seurakuntaa, missä sitä saarnataan, niin se on aika iso kirja, kannattaa aloittaa lukemaan sitä äkkiä ja paljon. Ja sen lisäksi tutustuu muutamiin erilaisiin, tai no lukee hengellisiä kirjoja koko ajan, sanotaan vaikka näin. Mutta yksi semmoinen, mihin kannattaa tutustua, on tässä valitettavasti peilattuna, koska on laiska kameran käyttäjä, niin Vierasta tulta, John MacArthurin kirja. Siinä kerrotaan, minkä takia karismaattisuus on yksi suuri petos, josta kannattaa luopua. Tämä koko kirja löytyy YouTubesta tai vierastatulta.fi osoitteesta ihan ilmaiseksikin, että kannattaa siirtyä karismaattisuudesta normaaliin kristinuskoon sitten, kun ymmärtää sen sisällön. Ja toinen suositus on Joonas Laajasen kirja, Kalvinismi, pelastus on Herran. Tästäkin löytyy pari tuntia YouTubesta, jos haluat kuunnella. Jos muistan, niin linkitän sen tuohon alle. Mutta tämmöinen opus on olemassa, missä kalvinismi tiivistetään. Tietääkseni molempia saa ihan kirjastosta, että en ole sen suuremmin mikään kaupparatsu tämän asian suhteen, vaan jos haluat ostaa, niin osta. Jos haluat kuunnella ilmaiseksi YouTubesta, kuuntele ilmaiseksi YouTubesta. Jos haluat ilmaiseksi hakea kirjastosta, niin ei muuta kuin kirjastoa kohti sitten. Mutta hengellisiä asioita löytyy noista kirjoista. Niiden kirjoittajat on puutteellisia ihmisiä. Siihen tekstiin verrattuna, jota nyt aletaan käsittelemään, tämänkertaisen tekstin kirjoittaja on Jumala. Jumala on kirjoittanut tämän apostolinsa kautta, mutta kirjoittaja on virheetön, pyhä ja iankaikkinen Jumala. Joten tämä kirja, mihin seuraavaksi mennään, on ihan eri tasolla sitten noiden kahden äskeisen kanssa. Ja tätä pitäisi lukea enemmän. Mä luen 11 jaetta tuosta 3. luvun alusta. Sitten vielä, veljeni, iloitkaa Herrassa. Minua ei kyllästytä kirjoittaa teille samoista asioista, ja teille se on turvaksi. Varokaa noita koiria, noita pahoja työntekijöitä, varokaa noita pilalle leikattuja. Todellisia ympärileikattuja olemme me, jotka Jumalan hengessä palvelemme Jumalaa ja kerskaamme Kristuksessa Jeesuksessa, emmekä luota lihaan, vaikka minulla on mihin luottaa lihassakin. Jos joku muu luulee voimansa luottaa lihaan, niin vielä enemmän minä. Minut on ympärileikattu 8-päiväisenä. Olen Israelin kansaa, Benjaminin heimoa, hebrealainen, hebrealaisista syntynyt, lakiin nähden fariseus, intoon nähden seurakunnan vainoja, lain vanhurskauteen nähden nuhteeton. Mutta mikä minulle oli voitto, sen olen Kristuksen tähden lukenut tappioksi. Niinpä minä luen kaiken tappioksi, tuon ylen kalliin Kristuksen Jeesuksen, minun Herrani, tuntemisen rinnalla. Hänen tähtensä olen menettänyt kaiken ja pidän sen roskana, että voittaisin omakseni Kristuksen. Ja minun havaittaisin olevan hänessä ja omistavan, ei omaa vanhurskautta, joka tulee laista, vaan sen vanhurskauden, joka tulee Jumalasta uskon perusteella. Haluan tuntea Kristuksen ja hänen ylösnousemuksensa voiman ja hänen kärsimystensä osallisuuden ja tulla hänen kaltaisekseen samaistumalla hänen kuolemaansa, kunhan vain pääsen ylösnousemukseen kuolleista. Se oli päivän teksti. Rukoillaan. Herra, anna meille viisautta ja nöyryyttä, kun me lähdetään sun sanas tutkimaan. Se on täynnä sellaisia asioita, jota me ei jaksettaisi tai haluttaisi noudattaa, koska me ollaan laiskoja ja pahoja. Ja täynnä sellaisia asioita, mitä me jo pikkuhiljaa opitaan rakastamaan. Johdata meitä tämän sanoman kautta kristityn vaelluksessa eteenpäin, niin että me oltaisiin maailmassa sun valoas loistamassa ja muuttamassa tämä yhteiskunta takaisin sellaiseksi paratiisiksi, joka se alussa oli. Siihen me pystytään vaan sun voimassas ja sun aseitas käyttäen. Aamen. Joo, otetaan muutamat poiminnat tekstistä. Tässä on tämä heti ekassa jakeessa, niin Paavali muistuttaa kuulijoita, että iloitkaa Herrassa. Ja tämä on niin kuin jonkunlaista niin kuin iloitsemista on alusta asti.
Jumala ihmisiltään vaatinut. Tietysti mielessä kuulostaa aina vähän oudolta, kun sanotaan, että vaatii iloitsemista, mutta esimerkiksi näistä vanhan testamentin niin kuin juhlista iso osa on, niin kuin tiedätkö, joku sanoi, että iso osa niistä on grillibileet, mutta siis niinhän se asia tietysti mielessä on, että ei ne ole semmoisia niin kuin murjottamistilaisuuksia, että ollaan jotenkin niin kuin vakavana niin kuin voivottelemassa omaa syntisyyttä tai mitä tahansa sellaista, vaan jonkunlaista iloitsemista ja musiikkia ja syömistä on läpi vanha ja uuden testamentin kaikenlainen juhlinta pääsääntöisesti ollut. Tietysti jonkunlaisia poikkeuksiakin siihen, mutta se, että siinäkin mielessä me nähdään tämä vanha ja uuden testamentin yhteys, mistä tässä seuraavaksi puhutaan, että molempiin kuuluu ensisijaisesti iloitseminen ja se, että mullakin, en mä tiedä, mulla oli, myönnän, että mulla oli epäraamatullinen painotus silloin, kun aloitin tekemään YouTube-videoita, että halusin nimimerkiksi haluan pettää vaimooni, mutta se on epäraamatullinen painotus, semmoinen kurjuudesta voivottelu, että minä syntinen olen tämmöinen ja voi voi voi. Semmoisiakin paikkoja Raamatussa ilman muuta on, mutta pääsääntöisesti on ajatus se, että älä murjota sitä, että olet aviorikkoja ja muutenkin syntinen, vaan tai iloitse sitä, että olet Kristuksen verellä lunastettu. Että tavallaan se, että me ollaan syntisiä ja puutteellisia, on hyvin pientä siihen verrattuna, että meidät täydellisesti turmeltuneet ihmiset Jumala on päättänyt pelastaa ja pitää siinä pelastuksessa, eikä me voida edes pelastusta menettää, niin onhan tämä lahja aika iso juttu, mikä me on Jumalalta saatu. Niin kuin roomalaiskirjassa sanotaankin, että rikkomus ei ole verrattavissa armolahjaan, vai miten se nyt meneekään. Niin, miksi murjottaa pienestä ongelmasta sen sijaan, kun iloitsisi isosta lahjasta? Koska se meidän suurin ongelmakin on pieni siihen Jumalan lahjaan verrattuna. Mutta sitten mennään enemmän tuohon tuossa tekstissä, niin vanha ja uuden testamentin tavallaan niin kuin yhteyteen. Ja tässä se tehdään tuon liiton merkin kautta. Toki niissä on tämmöisiä ulkoisia sakramentteja tai liiton symboleita, merkkejä, mitä sanaa niistä nyt käytetäänkin. Niin molemmissa liitoissa on niin kuin enemmänkin kuin kaste ja ympärileikkaus. Mutta tässä jakeessa 2 otetaan käsittelyyn nimenomaan se ympärileikkaus, eli tämmöinen liittoon sisään astumisen riittikin voisi olla ehkä sana sille, mutta merkki, sinetti, symboli, ympärileikkaus. Eli jae 2. Varokaa noita koiria, noita pahoja työntekijöitä. Varokaa noita pilalle leikattuja. Eli silloin kun tämä oli vielä ennen Herran päivää ensimmäisellä vuosisadalla kirjoitettu tämä filippiläiskirja, niin silloin oli tämmöinen, niin kuin, no sanotaanko sitä nyt judaismiksi vai miksi, mutta semmoinen liikehdintä oli vahvaa tuolla Lähi-idässä, eli siellä kristillisellä alueella, että oli semmoisia opettajia siis, jotka vaati, että kristityt joutuisikin niin kuin noudattamaan kaikkia näitä Mooseksen lain rituaalisääntöjä. Niitä, mistä Raamatussa erikseen sanotaan, että ne oli vain varjokuvia Jeesuksesta. Ja niitä meidän ei enää kuuluisi noudattaa, vaan meidän kuuluisi Jumalan käskystä siirtyä eteenpäin niistä esikuvista siihen todellisuuteen. Niin tämän vastaisesti oli opetusta siitä, että ei. Että kaikki juutalaiset juhlat pitää sellaisenaan kopypasteta uuteen liittoon. Ruokasäännökset pitää kopypasteta uuteen liittoon ja samoin myös liitomerkki eli ympärileikkaus. Että joko niin, että kristillinen kaste ei riitä tai sitten se kiellettiin kokonaan. Ja sen vanha vastine ympärileikkaus olisi se, minkä Jumala niin kuin vaatisi pelastukselta. Paavali, vaikka hän tässä samassa tekstissä hän Paavali sanoo siis kohta ympärileikkausta hyväksi asiaksi, niin tässä hän kuitenkin sanoo ensin, että ne on pilalle leikattuja, jotka on ympärileikkauksen tehnyt niin kuin siinä motiivissa, että pitäisi palata siis sitä vanhaa liitonmerkkiä noudattamaan. Mutta tässäkin niin kuin, kun kerran kaste ja siinä niin kuin siis rinnastuu nämä, että kaste on sama asia Uudessa testamentissa kuin ympärileikkaus oli vanhassa. Eli toisaalta niin kuin baptisteille pitäisi vähän niin kuin painottaa sitä, että molemmat tehdään lapselle. Ja toisaalta luterilaisille pitäisi painottaa sitä, että kumpikaan ei Raamatun mukaan pelasta.
jos ihmiseltä puuttuu se todellinen sisäinen Jumalan henki, henkikaste tai ympärileikkaus hengessä, ne on ne termit, mitä Raamattu siitä käyttää samasta asiasta. Vanhassa liitossa se oli ympärileikkaus, sydämen ympärileikkaus tai miksi sitä sanottiin, ja Uudessa testamentissa henkikaste, niin ne on niin kuin kaksi eri aikana käytettyä sanaa samalle ilmiölle, eli pelastukselle. Mutta ne ulkoiset symbolit ilman sitä sisäistä todellisuutta, niin eivät merkkaa mitään. Paavali kohta tuossa jatkaa siis siitä, että mikä on se todellinen ympärileikkaus, että miksei sitä vanhaa tarvita enää, mutta siinä kuitenkin siis painotus myös sille, että miksi näihin vanhan liiton juttuihin ei saisi palata. Että tämä voi kuulostaa vähän kuivalta teoreettiselta, mutta niin kuin tähän asti. Mutta se, miksi se on hyvin konkreettista, että juuri tuolloin oli tappavan vaarallista, hengen vaarallista, niin kuin äkkikuolema tuli, jos palasi niihin vanhoihin merkkeihin ja rituaaleihin, koska ne vaati erityisesti temppelin, jotta niitä voitaisi suorittaa niitä vanhoja toimintoja. Ja Jumala oli luvannut, muun muassa Matteuksen luvussa 24, joka on jo aikaa sitten toteutunut, Jumala oli luvannut hävittää sen maan tasalle, sen juutalaisten temppelin. Ja koko sen vanhan liiton järjestelmän, siis ei mitenkään silleen, että sanoo vaan, että jaha, tämä on nyt vanha, että keksikää jotain muuta, vaan lähettämällä sinne siis valtavat vihollisarmeijat hakkaamaan. Ensin ihmisiä kappaleiksi, sitten rakennuksia katapulteilla kappaleiksi ja sitten lisää ihmisiä kappaleiksi. Eli sinne oli, niin kuin, mä en muista tarkkaan, koska filippiläiskirja on siis kirjoitettu, mutta muutaman kymmenen vuoden sisällä viimeistään tämän tekstin ensimmäisten lukijoiden tai niin kuin ensimmäistä lukukerrasta, niin se paikka, missä nämä rituaalimenot suoritettaisiin, niin kaikki siellä olevat ihmiset tapettiin väkivaltaisen julmalla tavalla. Eli se varoitus tässä on myös siitä, että paluu noihin vanhoihin menoihin merkitsisi sitä, että ne ihmiset palaisi sinne Jerusalemiin ja sinne temppeliin ja myös sitten ihan niin kuin kuolisi sen mukana, kun Jeesus oli luvannut sen vanhan sieltä hävittää, että nytkin on opillisesti väärin, jos tänä päivänä joku vaatii juutalaisia menoja noudattamaan, mutta tällä hetkellä siihen nyt ei liity tietysti samanlaista semmoista äkkikuoleman vaaraa, mikä on se yksi prioriteetti, miksi tässä ja hebrealaiskirjeessä siitä niin ankarasti varoitellaan. Sitten jakeesta 3. Tosiaan Paavali jatkaa siitä, että me ollaan todellisia ympärileikattuja. Me, jotka Jumalan hengessä palvellaan Jumalaa ja kerskataan Kristuksessa, Jeesuksessa, eikä luoteta lihaan. Eli todellinen ympärileikkaus on tosiaan, niin kuin tuossakin sanotaan, niin se, että palvelee Jumalaa hengessä. Siis, että on saanut hänen henkensä lahjaksi, että Jumala on turmaantuneen ihmisen pelastunut väkisin laittamalla hänen sisimpäänsä oman henkensä, eli itsensä. Ja semmoinen ihminen on todellinen ympärileikattu, joka on niin kuin tämmöisen lahjan Jumalalta saanut. Ja siis pointti on se, että se ympärileikkaus tarkoittaa siis nimenomaan liiton merkkiä. Eli se ihminen on todellisesti saanut liiton merkin, jossa on Jumalan hengen sinetti. Sitäkin sanotaan sinetiksi, niin kuin ympärileikkaustakin molempia. Sanotaan sineteiksi Raamatussa. Eli todellinen liitonmerkki on se sisäinen, yliluonnollinen, hengellinen merkki, minkä Jumala antaa. Ja kaikki eri aikoina olevat ulkoiset merkit on vaan ulkoisia niin kuin tapoja näyttää se. Mutta todellisia ympärileikattuja, eli liitonmerkin saaneita, on ne, joissa Jumala sisäisesti asuu. Eli se on semmoinen merkki, mitä ihminen ei voi tehdä itseensä itse, vaan Jumala väkisin pelastaa, kenet pelastaa, eikä siihen lupia kysele. Ja sitten tuossa oli paljon, että Paavali jakeesta 4-8, niin hän niin kuin kertoo, että mitä kaikkea hänellä oli lihassakin niin kuin fyysisesti itsessään, kaikkea mitä hän on niin kuin tehnyt versus tämä aiemmin mainittu Jumalan teko. Että kyllä hänellä kaikenlaista omaakin juttua on, että mitä hän on tehnyt, että hyvään juutalaiseen sukuun ja kansaan on syntynyt, Jumalan valittuun kansaan ja tehnyt kaikki asiat niin kuin Jumala on pyytänyt. Että hänellä on kyllä kaikkea tätä, mutta tuossa jakeen 8 loppupuolella hän sanoo, että hän lukee sen kaiken tappioksi ja että
Jeesuksen tähden olen menettänyt kaiken ja pidän sen roskana, että voittaisin omakseni Kristuksen, siis sen kaiken oman hyvänsä. Eli no, mulla ainakin, mä en tiedä onko se Paavalin tarkoitus, mutta siis ympärileikkauksestahan syntyy semmoinen pieni roska, mikä heitetään pois, niin sieltä kikkelin kärjestä. Niin mä ajattelin, että mulla ainakin tulee mieleen, että toi Paavali pitää noin omat saavutuksensa roskana. Heti kun hän on puhunut paljon ympärileikkauksesta, niin mulla tulee niinku semmoinen olo tavallaan, että hän, tai en mä tiedä tarkoittaako hän sitä siinä, mutta mulle tulee semmoinen olo, että se roska on niinku se ympärileikkauksesta tuleva, että jaha, lihaa, turhaa, en mä nyt tätä takaskaan laita, että mitä tämmöisellä klöntillä nyt tekee, ja piu, se heitetään jostain ikkunasta ulos. Siihen aikaan ei varmaan ollut silleen roskiksia, ja sitten joku naapurin koira tulee katsomaan, että jaha, pieni makupala, ja syö sen ja jatkaa matkaansa. Niin semmoinen olo tulee, että kaikki ne Paavalin saavutukset on semmoinen niin kuin hieman kuvottava ja ällöttävä verinen klöntti, mikä haluaa heittää ikkunasta ulos. Siihen verrattuna, mitä hän on saanut Jumalalta, sen todellisen liiton merkin, sen sisäisen hengellisen todellisuuden siitä, että nyt ollaan oikeasti Jumalan kanssa liitossa. Että ei pelkästään joku ulkoinen merkki, jonka joku on voinut ottaa niin kuin vaan kulttuurillisista syistä tai vahingossa tai pahantahtoisesti tai muuta, niin että se olisikin lopulta turha. Vaan ihan todellinen, ikuinen, pysyvä liitonmerkki ihmisessä itsessään on, eli Jumalan henki hänen sisimmässään, niin silloin mikään oma ei enää merkkaa mitään. Ja hetkinen. Niin toi ysi jae. Että nimenomaan se, että tämä minkä Paavali on nyt saanut, minkä rinnalla hän pitää kaiken roskana, niin sen liitonmerkki on nimenomaan liitonmerkki, eli sitten kun hän on nimenomaan liitossa, iankaikkisessa ja kestävässä liitossa Jumalan kanssa, niin silloin hänet, niin kuin jakeessa 9 sanotaan, havaitaan olevan hänessä ja omistavan, ei omaa vanhurskautta, joka tulee laista, vaan sen, joka tulee uskosta Kristukseen, sen vanhurskauden, joka tulee Jumalasta uskon perusteella. Niin tämän hän sai, jankutan vielä, liiton takia. Eli ei siis niin, että se usko, mistä tossakin puhutaan, ei se ole joku semmoinen juttu, että hänen täytyy niin kuin psyykata itsensä vaikka henkisesti ajattelemaan, että Jumala on olemassa, Jumala on tämmöinen ja tämmöinen, Jumalalle pitää ajatella just nämä ominaisuudet tai joudun helvettiin. Täytyy uskoa just tämä ja tämä oppi, tai palaa iankaikkisessa tulessa ja niin edespäin. Että se ei ole mikään semmoinen ihmisestä lähtevä. Vaan just kun on edellä siellä sanottu, että se todellinen liitonmerkki on se, että Jumala antaa sulle jotain, mitä sä et itse edes halunnut alun perin, ja se pysyy. Niin se liitto on se, mikä tuo sen vanhurskauden. Ei se, että me itsestämme synnytetään, että minä uskon Jumalan olemassa, minä uskon, ettei teot auta, minä uskon sitä, minä kuulun tähän kirkkoon. Että kysymys on vain ja ainoastaan liitosta, liitosta, liitosta ja liitosta. Ja liitosta nimenomaan, jonka Jumala on tehnyt. Kysymättä meidän mielipidettä meidän kanssamme. Ja siksi se pysyy, että se on yksin Jumalasta. Sitten on kaksi viimeistä jaetta. Luetaan ne putkeen. Haluan tuntea Kristuksen ja hänen ylösnousemuksensa voiman ja hänen kärsimystensä osallisuuden ja tulla hänen kaltaisekseen samastumalla hänen kuolemaansa, kunhan vain pääsen ylösnousemukseen kuolleista. Kun tässä puhutaan siitä samaistumisesta Jeesuksen kuolemaan. Paavali sanoo sen myös roomalaiskirjeessä, siis tämän kirjoitti myös Paavali, mutta roomalaiskirjeessä se on niin, että jos olemme yhtä hänen kanssaan yhtäläisessä kuolemassa, niin olemme hänen kanssaan yhtä myös ylösnousemuksessa. Me tiedämme, että vanha ihmisemme on hänen kanssaan ristiinnaulittu, että me enää jotta synnin ruumis nujerrettäisiin. Niin se suurin piirtein menee. Mutta muutamassa kohtaa ainakin Raamatussa puhutaan siitä, että miten me ollaan yhtä Jeesuksen kanssa yhtäläisessä kuolemassa. Ja sen takia myös yhtäläisessä ylösnousemuksessa sitten hänen kanssaan. Ja se niin kuin tietyssä mielessä se kuulostaa tosi abstraktilta, että mikä se yhteys on. Mutta se yhteys on se liitto. Niin kuin se liitto on vähän niin kuin liitto on vähän niin kuin teippi, millä meidät kiinnitetään Jumalaan. Että jos meidät kiinnitetään tosi vahvalla teipillä Jumalaan, eikä me päästä irti,
Ja sitten mehän meidät haudataan yhdessä Jumalan kanssa. Jumalahan siis haudattiin ja nousi sitten kuolleista kolmantena päivänä. Niin ei se meidän teippi ei katkee, se liitto ei rikkoudu. Me kuollaan yhdessä Jumalan kanssa, niin sitten meidät kiikutetaan samaan hautaan hänen kanssaan. Ja sitten kun Jumala on nyt ylläri pylläri, ei voi saada jäämään hautaan, vaan hän nousee kuolleista, niin kuin tapahtukin, niin se sama teippi pitää meidät hänessä kiinni. Että sitten kun hän heräsi kuolleista, niin me herättiin hänen mukanansa. Että tämä on semmoinen, minkä mä haluaisin osata jotenkin fiksusti selittää jollain tosi konkreettisella nasevalla kielikuvalla. Sitten mä keksin jotain semmoisia niin kuin outoja vaan, että jos me oltaisiin yhtä niin kuin maidon kanssa siellä purkissa, niin pysyttäisiin me nyt yhtä sen maidon kanssa sittenkin, kun me kaadetaan sieltä kahvikuppiin. Niin, no, ei nyt mitenkään viisasta ainakaan ottaa kuin kaunis vertaus. Mutta samalla tavalla, että jos me ollaan yhtä kuin Jumala kuolee, niin sitten kun hän nousee ylös, niin me pysytään hänessä sitten myös kiinni. Tai ehkä vähän raamatullisempi olisi, että yhtä varmasti kun me ollaan tässä vanhassa Aadamissa, ensimmäisessä Aadamissa, siis siinä jonka Jumala loi alun perin, niin kun me ollaan yhtä hänen kanssaan, niin me ihan varmasti maaduta, jos meidät haudataan. Mutta sitten kun Jeesus, eli tämä, onko se nyt viimeinen Aadam vai toinen Aadam, vai molemmat termit, en mä muista, niin kun me ollaan yhtä sitten taas hänen kanssaan, niin meidät ei pelkästään haudata hänen kanssaan, vaan me myös noustaan kuolleista hänen kanssaan. Mutta yhtä varmasti kun se yhteys siihen maalliseen ensimmäiseen Aadamiin tuo sen, että madot syö meidät ja meidän ruumismat tänne pois, niin yhtä vastaan sanomattomasti sitten yhteys toiseen Aadamiin aikaansaa sen, että me noustaan ruumiillisesti kuolleista iankaikkiseen elämään. No, tämä oli ehkä hiukka tämmöinen sekava esitys huonoista muistiinpanoista ja niin edespäin, mutta tosiaan, jos on joku kuulijana, joka ei ole näihin vielä tutustunut, pistän tuohon alle linkkejä kirjastosta, kirjakaupasta, YouTubesta. Valitset oman budjettis mukaan. Vähemmän sekavia esityksiä, loppuun asti ajateltuja ajatuksia ja juttuja, joista en ole näissäkään ihan kaikista siis samaa mieltä kylläkään, mutta se on rakennukseksi varmasti jokaiselle, jos tällaisiin kirjoihin tutustuu. Jumalan siunausta ja muistakaa mennä reformoituun seurakuntaan.